Jos olisit lentokoneessa, alla olisi metsä. Miljoonia kuutiometrejä puuta jokaiselle suomalaiselle. Kansallisomaisuus. Mutta ei se ole metsä, se on kasvihuone, Haapasten syrjä, tutkimuslaitos. Metsän tutkimuslaitoksen kasvihuone puiden jalostamiseksi. Jos mietitte aikajännettä, niin se on se, että nämä puut on valittu kenttäkokeiden perusteella, joka on perustettu noin vuonna 1990. Meidän ihmisten, meidän rodunjalostuksemme ei ole kovin maineikasta. On surullisia esimerkkejä. Antaa ihmisten vain risteytyä itsekseen, mutta mänty, kuusi, koivu, ne voidaan jalostaa. Ja jalostus onkin onnistunut. Puu kasvaa nyt 20% nopeammin kuin jokin aika sitten. Metsän jalostaminen pitkällistä puuhaa, vuosikymmenten työ. Meillä on tässä 3 huonetta. Korkea hiilidioksidi, korkea lämpö, matalalla. Jos ilmasto muuttuu radikaalisti, jos se lämpenee useita asteita, kun siihen tulee hiilidioksidia lisää, olisi hyvä tietää ennakkoon, mitä tapahtuu. Me tuodaan taimet aina tänne kerran viikossa, joku satsi ja sitten pannaan esimerkiksi -10 astetta. Katsotaan minkälaisia vaurioita tulee. Sama talvella ja sama keväällä. Tänne mahtuu 3600 taimia. Mutta talvista ei pääse eroon, eikä pidä päästäkään. Siksi on hyvä olla iso jääkaappi. Oikein kännyköitä varmaan pitää kestää. Pitkäjänteinen puuha. Ympäristö muuttuu. Mistä nämä haavat on siis? Nämä on ihan tähän on hybridihaapaan päässä. Tämä on niin kotimaisen paikallisen haavan. Me selviämme, jos metsä selviää. Minä putsaan veistä. Ennen vanhaa se oli paljon parempaa. Silloin sai olla kunnon aineita. Se oli herkullisempaa. No on tietenkin. Sitten laitetaan se tuonne lovehen ja kumilangalla sitten punottaan se kiinni. Ja tässä vaiheessa vielä varmistetaan, kun se on tässä vapaana, niin laitetaan niin limittäin tuo kumi sitten, että se tulisi vesitiiviisti siihen ja ilmatiiviisti, kun näitähän tietenkin kastellaan ja muuta tehdään. Ja se on lomu päälle. Se on siinä. Kuusi, lyhyet neulaset, mänty, pitkät neulaset. Jos haluat tietää enemmän, tutustu metsän tutkimukseen. Kyllä pystyy sulta sanoa, mutta se näkyy ihan samaan ongelmaan. Meillä oli semmoinen oikein mittava projekti. Niin kauan erittäin hyvin kuin ilmasto ei muutu, mutta jos ilmasto muuttuu, niin mikä onkaan meidän